sanotaan poikien klassi. Poikien nelipeli on 13 luokan finaali. Akseli Hävenheimo, Lassi Lübeck, vastaan Akseli Kedala, Aaro Koivula, kenttä 14. Hävenheimo, Lübeck, Kedala, Koivula, kenttä 14. Poikien nelipeli alle 13 luokan pronssiottelu. Jouni Kari, Topias Kuska, vastaan Jaakko Lehtinen, Johannes Lehtinen, kenttä 12. Kari, Kuska, Lehtinen, Lehtinen, kenttä 12. Kattelijalle 11 luokan bronssiottelu. Suvi Laukkanen vastaan Tuomas Saarinen, kenttä 10.
Laukkanen, Saarinen, Kiertä 10. Pelataan pitkien klassikäkälle 17 vuoden finaaliin. Elisabetta Kuserenko vastaa Emma Lübeck, kenttä 9. Kuserenko, Lübeck, kenttä 9. Ottelu tuomitsee Tuukka Lehtonen. Vamos, todos, todos, todos.